Mitä te leikitte? Mellun kanssa pulla. Otetaan pullaa. Otetaan uunista pullaa. Köytys. Annako? Oliko teillä jätskiäkin siellä? Oli. Oli mulla jäski. Ja mulla oli. Tämä on mun puolella. Tämä on mun puolella. Mä tarkoitan, mulla oli minun kuppi. Ei ole lautasta selkeätä. Minä olen selkeä. Mitä teillä siellä kupissa on? Kahvia. Aha. Kahvia. Kuka keitti kahvia? Mä. Jokainen omaan kuppiin. Mä keitti. Mhm. Heippa. Ota kuvaa. Äiti kuvaa sua. Ota kuvaa. Minä otan kuvia. Mäkin otan ruokakuvia. Ota. Tuliko hyvä kuva? No niin, hyvä. Heippa. Hyvä.